Sinnepä se taavetti vähän aikaa lämpissä pyöri. Tää taavetti vaihto öljyttä suodattimet. Nuihin on uudet suodattimet, tuohon on uusi. Ilmansuodatin puhisto. Rasvata ja sitten sitten laitan vielä tuon kierroslukumittarin vaijerin. Se on vielä niin puuppo. Tai viime kesänähän minä laitoin sen helvetkseen joku. Tai se katkes, tai katkes kiinni, niin itse asiassa. Panen tuon öljyn valumaan. On pialu jo halaa pelle. Kirves olla jo pialu. Kullipiä sinä, oot sinä muu kuki. Tuossa näin vielä muistetaan. Oot mä muu kuki. Haista huora vittu sinä. Siitäpä se lähti tulee. Näin se on. Pannaan siihen mobi-delvakit koneeseen. Delvakit laitetaan, niin rupeaa hommat kuvaamaan. Kuvaamaan. No antaa nyt valua sinne. Lämpis vähän aikaa. Vettä sattaa ulkona ja touvoo helvetin. Elikkä sen tuon ilman puhdistajan tässä vaiheessa. Tähän minä uuden suodatinpanoksen vaihen molemmat. Tässähän on toinen on niin kuin puhdistettava tai niin kuin koputellaan puhtaaksi. Katsotaan, onko teillä, että lähinnä saattaa puupölyä olla, kun minä pyöritti 16 kuukautta, pari kuukautta. Tässä on kaksi suodatinta. Sisempi ei ole vaihdettava eikä puhdistettava. Tämä ulompi on. Eli tätä voipi kevyesti, tässä ei kyllä oo pölyä. Ei se kuitenkaan sitten oo imennä sitä niin paljon jo tuohon. Niin paljon ei tulla sisällä. Eli tätä kevyesti naputellaan. Ja katsotaan, että lähtekö tästä sonto irtokko. Irtokko paskaa tästä, täynnä paskaa. Onko tämä? Olisi vähän sen paine ilmalla kyllä. Höyräytä, mutta piaisessa. Tätä ei joka kerta ei tarvitse uusia tätä. Ja saapi tuolla tavalla
katsoa, että onko se puhas, niin sopi. Tosiaankin minä uudet laitoin silloin, kun tuli tuo taavetti, niin uudet suodattimet tuon sisimmän ja tämä ulon. Minä vähän tuhotan paine ilmalla. Pöllätä. Jaha. Tuon. Öljyn suodattimen. Titu. Ruiluttaa tässä vanhemmin. Moottorin kylen. Pannaan vähän muovisäkkiä siihen. Ihan niin paljon. Se avain rullata siihen. Ei niinpä kuin toisinpäin johtis. No en minä. Perkele! Jo on lasin särkeä, saatanan kolohope. Paskapäin. Jo on laskappalikko. Koittelu on ihan täysin jo. Perkele. Kojokki saatan. Tästä vähän öljy vaan tullu oikein. Huilee tullu. Juilleet. Eikä ota moi. Perkele ja lattialle tiedä. Donatsoli suodakin meitä perkele. Kyllä tuntuu perkele. Käypi, tuotaikas käypi. Agri-Filter 7, onko se sama? Agri-Filter. S1296. Se just on 1296. Agri-Filter. Vaihdetaan nyt nuokin, nämäkin ei jonkun vuoden tuossa ollut. Olen minä vaihtanut nämä, mutta vaihdetaan nyt uudemman kerran. Kertyy vettä ja moskuun, niin se on talvella sitten tullut niitä ongelmia, kun on vanahdilla noita öljyn suodattimia.
Ei lähemmin. Tullaan polttoainetakkia. Näissä miten paljon töhkeen näissä suodattimissa. Minä. Mihinkä se? Ei ole suodattimia, no on sillä vähän sen on. Se on toinen potilas, että joutuu sitten ilmoamaan tämä. Tuo ottaa tuo. Tästä elkellä tuo ottaa. Hetkeksi. No vähän se siellä on, ei paljon kyllä. Töhkee. Vettä tulloo pellolla. Hard situation. Keitä kaa? Tuossa tullu nämä tiivistettynä pohjaan ja sitten tähän koppaan, niin tullu mukana uudet nämä. Niin minä uusin ne samalla tuolla. Varmaan se on kai se tuo. Ei se kyllä tuohon tulee tuo. Se tulloo tuohon. Mitenkäs sen saa? Että se on mitenkään. Tässä eti ottaa koko vehe. Ei se niin suo tuohon. Ei se kyllä ole vuotanna. Olkoon näin. Tässä itse asiassa tullaan tuosta tuohon mukkeliin.
Eihän se tänne jää. Eihän se tänne jää. Onpas se käypäni. Minä en. Onko nämä nyt sitten eri kokoiset perheet? Kyllä. Mielellään kyllä menee. Käytä paskaa. Ei mielellään tee. Mitäskö siihen jo rautakanki olla perkele, että se semmoinen purran menee. En. Aja kynsillä mä. Mennä se sinne. Ei, se on otettava se piemmeissi. Ei perkele tohon. Ei helvetti. No onpas se käypä, sen minä sanon kyllä. Kohta jätän tämän. Tää vähän sitä saa virutettua. Mutta se menis sinne. No menehän nyt. Perkele käypänin tiivistä. Yhdeltä puolen suot, niin toiselta lähtee luistelemaan pois. Laitettu ihan pilikalla, että ei nyt perkele äläkästä. Vielä vahingossa saa paikalle. Eihän nyt semmonen homma nyt käy. Ei jumalauta. Mitenkä tämä tämmönen kinttu on? Ei ole vaikka saisi laitettua, eihän semmoinen. Semmoinenkään. Ei, toiselta puolella lähtee sillä pois. Yhdeltä kantilta sua. Jo nyt on perkele. Tämähän on nyt somo. Millä helvetillä sen siihen? Voi vittu! Mitenkä tämmönen voi olla tiivi? Yhdeltä kohti suot, niin toiselta lähtö laittelemassa pohja. Elää nyt helvetti. Jopa se nyt on vaikeeksi tekee. En. No nyt! Mänikö män? Olihan ho. Eikäs tämä O-rengas, tämä pientähän on kanssa. Mm.
Tämä ei niin sinne päinkään. Kyllä se saattaa. No nyt se meni siihen. Tuosta sen pitää samalla tavalla ottaa tuo pois tuo tyyvystä. Tuolta tuo. En minäkään. En anna. Ei se kyllä pois kun viherkään. Pessä sen männän pesken. Onpas tämä. Miten paljon paskua tässä. Ei niin vähäsen on tuossa. Vähäsen tuossa kupissa. Siitä lähti tiiviste pöytettämään. Joutuu vähäsen ilmaamaan tätä ennenkin. Mä jään nyt, mua en lähti perkele. Mä en lähti tuohon kuota. Mennossa mitenkään. Otetaanpas toinen kuorki. Tässä on tämä painajainen. Painajaismainen tilan on tässä. Lähtee kiertymään. Niin se ei sitten. En mene siihen paikoihin, kouhalluun. Sitten se ampuu toiselta puolen se irti. Elää lähe luistamaan pois, mene kouhalluun. Mänkö se siihen? En mene, hyvä mies. Ei sitä. Mänsäsi. Paskua jatkoin tuohon. Ohasta paskua. Eikä varmasti ei lähde muuta paperia. Hyvin jääs tuo vuoka. Hyvin hirveesti. Nyt siihen pannaan se uusi rengas.
No ei tää enohinsa. Tullutko se tuohon pian sitten? Miten jos mä en ois tuohon saahan no O-renkkaat nuihin, niin pitäis ottaa koko vehe ruuvata pois. Tullutko tämä se tullut tuohon pian? Kyllä se niinku kiristää tuolta se. Näin se on. Tuohon vois panna uuden tuon öljyn suoda yksin. Perkele. Seihtimen 19 riittävät. Jotta sen pitäisi laittaa tuonne tuota. Helppohan se tuohon tuohon. Mä jaan sulle sieltä. En. En saa tänä pian johon leikin. No, nyt ennen on vain käykkä turpos jo vähän. Millä minä nyt vähän sen turppu? Niin vaan kierrellä pulttia. Joo, kyllä se noin käy. Joo, kyllä se noin käy. Pitää vähän öljyä vaan laittaa. Pitäisikö sillä? Perkele. Niin no ei tässä on tuota ne polttoaine suodatti. Perkele. Näitä ei kierretä siihen kiinni vaan se tuolla mutterilla.
Se on se. Tuon panen tuonne ja nyt panen sitten tuon. Joo. Tää ottia tuota. Panen ton öljytulupan siihen kiinni ja tuota. Jos kahvilla käyn, niin sitten kaatelen öljyä sinne. Sittenhän sitä voisi ilmata sitten. Lähtökö se ennen ikinä pyörimään ja sitten ruveta tuota kierrossukumittaria laitteelle. Jos lopuksi sitten särräyttää rasvata.